Hyvää iltaa. Tervetuloa. Ja tervetuloa. To meet with your father today. Tavaamme sun isänsä tänään. To hear the truth. Kuule vaan totuuden. Because truth, only truth will set you free. Koska ainoastaan totuus tekee sinut vapaaksi. Only truth will set you free. And in this society, nowadays, we don't hear too much truth. Ja ainoastaan totuus tekee vapaaksi, mutta tässä yhteiskunnassa me ei enää kuulla totuutta. And that is why people are not free, even Christians. Christians are bound by religion. Ja vielä enemmän, kristit on sidottu siihen uskonnolliseen vankeuteen. Yeah. Does it make sense to you? Did you think about it? Kuulostaako tutulta? Oletko miettinyt tämmöistä tavoin? Are you thinking about it, but checking with your father about your wife? Oletko miettinyt tätä tilannetta niin oma isäni kanssa? Are you trying to align yourself with Holy Spirit every day? Yritsä tavallaan tuomaan itsesi samaan linjaan pyhän hengen kanssa joka päivä itsesi? Are you coming to him with father, where am I? Ja kysyä häntä, miten mä kuulin, missä what mä am I doing in my life? Miten mä toimin mun elämässä? Am I still pleasing you? Että miellyttääkö tää sinua edelleen? Or I played some games? Vai pelaanko mä jotenkin pelejä vaan tässä? Really? Because just visiting church and just visiting because it's good to visit such services without any aim doesn't make any sense. Käydä tämän tyyppisessä tilaisuuksessa ihan vaan käydä kokouksessa ilman mitään suurempaa suuntaan, niin siinä ei ole sitä mitään merkitystä ja mitään järkeä. Your expectation, your humbleness in front of God makes really sense. Se sun omistautumisesi ja se sun oma henkilökohtainen nöyryytesi Jumalan edessä, niin se on kaikki kaikessa. Did you hear about that in countries like in Africa and India and Brazil, there are lots of miracles, amazing miracles happening. Oletko kuullut, että maissa kuten Afrikassa tai Brasiliassa, niin siellä tapahtuu hyvin paljon ihmeitä joka päivä? Or for example, guests who are coming in Finland, they are telling amazing stories. Vai vierailla kuulijat, kun tulee Suomeen, niin he puhuvat näistä ihmeellisistä tapahtumista. Did you hear about such things? Kuinka moni on kuullut näistä? Would you react someone? Yeah, no. Okay, so you are here. Yeah, so, and then the same thing we are expecting here in Finland. Ja sama me odotetaan täällä Suomessa ihan samalla tavalla. But we don't see it too much. Mutta ei nähdä kovin paljon sitä tavalla. Miracles and the amazing breakthroughs. Niin kuten ihmeitä tai läpimuotoja. Or amazing transformations in lives. Tai kuinka ihmisten elämät radikaalisti muuttuu. Because we are too much satisfied here with our life. Koska me ollaan tavallaan tyytyväisiä siihen elämäntilanteeseen, mikä me Suomessa on. Because we don't expect really God to move. Koska me oikeastaan sisällä ei odoteta Jumalia. Because we think, okay, if I don't get healed, I have my daughter. Koska mä ajattelen, että jos mä en parannukaan, niin kyllä mä voin sitten mennä lääkäriin. I have my bank account or even credit card. Mulla on mun pankkitiliä, tarvitaan sitten muotopuoletkin vaan mennä. Or whatever, social security, some social help. Tää on aina joku sosiaalipuolen joku tuki jostakin. So for us it's like here, it's like, if God doesn't move, doesn't help, okay, I have plan B. Että jos Jumala ei liiku eikä toimi, niin se tavallaan ei kaada mitään, että mulla on aina sitten baseball balls. Guys, if you want God to move in your life, cancel plan B. Jos sä haluat, että Jumala elää ja liikkuu sun elämässä todella, niin peruta se baseball balls. Really, cancel it. You don't have it if you want to live in God's kingdom. Sulla ei ole mitään baseball-telmaa, jos sä haluat tehdä Jumalan valtakunnassa. Analyze with Holy Spirit your life and cancel plan B where you have it. Analysoi Pyhän Hengen kanssa elämääsi ja kysy häneltä, että missä sulla on tämä B-suunnitelma. And then you will see breakthroughs
se kutsuttaa semmoinen niinku ainoastaan muutu pelkkä kortinsäädyksiä vaan. Ei se semmoinen niinku ilo ja motiva ainoastaan. Following God, I mean Christian life is about following Jesus, following everywhere where he leads. Kristin elämä on Jumalan Jeesuksen seuraamista kaikkea, minne hän menee. Just following one step at a time. Se on sitä yksi askel kerrallaan hänen seuraamista. Starting Bible. Hän ei sanota tutkimista, tutustumista siihen. You have guys, here in Finland you have lots of resources, for information, spiritual information. Meillä Suomessa on valtava määrä sellaista hengellistä materiaalia, mitä pystytään lukemaan täällä Suomessa. And it disturbs a lot. Ja se häiritsee tosi paljon. And confuses a lot. Ja hämmentää hyvin paljon. Please, go back into simplicity. Olkaa hyvä, menkää takaisin yksinkertaisuuteen. Pick up your Bible. Ottakaa Raamattunne. Shut down all videos, TV, everything. Laittakaa videot ja televisiot sun muut pois päältä. Books. Eri kirjallisuudet. And open your Bible and you will see things happening. Ja avatkaa Raamattunne, että te alatte näkevän asian muuttumaan. Really? Does it make sense? You are deeply probably pondering what I'm talking about. Mutta vaan resonoitu tää sisällässä, huomaat sä, että niinku, osuuks tää sä, sisällä? I see on the eyes that point. Mä silmät vaan niinku menee vaan puolella toiselle. Smile. God love you. Miten niitä? Hyvyyttää vaan Jumala rakastaa teitä. Yeah, let's smile. Can we do this? Breathe in, relax a little bit. Nobody is calling you. Kukaan ei ojentamassa sua hengitä sisään ulos, tai sä oot nevonnut. Jaloille ja rukoillaan tän illan puolesta. And for people who will
glad that finally summer came to us to Finland. Kiitos, että vihdoin kesä saapui Suomeen. Probably David brought summer to us. Ehkä se on just nimenomaan David, joka toi sen kesän tänne Suomeen. Thank you, Father, for this warmth. Kiitos sitä lämmöstä. That we can rest and have a nice time outside. Voidaan levätä ja vettä hyvää aikaa ulkona. Lord, I bless not only this evening tonight, but I bless all the whole summer for everybody. Mä sanon ainoastaan tätä iltaa koko tämän kesän, mitä ihmisiä voi hyvä olla. That this summer will be summer of breakthroughs for everyone who is here and who is coming still. Tämä kesä olisi läpimurtojen aikaa. Heille, jotka tulevat tänne niin kuin, jotka ovat tulossa sinua tilaisuuksiin. Father, I ask your transformation for us, for all. Mä pyydän sitä sun muutosta meidän elämään. Dears, I invite you to open your mouth and ask that, Father, ask whatever you